ihminen tuo itsensä aina parhaiten tai osittain tuo hyvin itseään esille pukeutumisen kautta. Ja ihminen pystyy ilmaista sanomatta mitään oman fiiliksensä vaatteiden kautta, vaatteiden värien kautta tai sävyjen kautta. Siinä on niin monta aspektia, mitä vaate tekee ihmiselle. Ja tietysti just se, että nykypäivän tämä yhteiskunta, jossa me nyt eletään, on hyvin tyyli, muoti, tarinankerronta painotteinen. Ihmiset on paljon rohkeampia. Ihmiset uskaltaa, joka on tosi siistiä. Että me eletään muutenkin, tai ollaan, no siis, jos mä mietin omaa nuoruutta, silloin kun koko tuo homma alkoi, kun mama laitettiin pystyy ja se oli just sitä, tiedätkö, pipoaikaa, että oli 5 eri väristä pipoa ja oli se makea logo. Ja sit ihmiset käytti niitä meidän teepaitoja ja oli huppareita ja kaikkea, niin me elettiin sellaisessa kuplassa, että tiedätkö, että jos oli joku iso hypetys, mitä kaikki käytti, niin sulla piti olla ne samat. Ja sit kukaan ei uskaltanut tavallaan mennä oikealle tai tiedätkö, poikita siitä. Sä olet kuullut joukkoa. Joo, kuullut joukkoa, tai sitten ehkä siinä myös pelättiin sitä, että vitsi, jos mä erotun jengistä ja jengi ei niinku pidä tästä, niin sit oli se pelko, että okei, mä oon outo. Ja 15-16 vuotta myöhemmin, mikä on nyt se kuulijan juttu? Jos sä oot mahdollisimman outo, I guess. Silleen, että sä tuot itteestä nimenomaan esille just sen mukaisesti, tai just sillä tavalla, mistä sä itse tykkäät. Ja mä oon aina sanonut, jos joku tuntuu hyvältä sun päällä, silloin se kertoo myös toiselle tai katsojalle, joka katsoo sun kledjua. Se katsoja näkee ne sun kledjut makeena, koska sulla on todella itsevarma olo. Mm. Ja sä näytät myös sellaiselta, että sä viihdyt niissä vaatteissa. Niin sehän saa näyttää myös ne vaatteet makealta.